Jokainen dieettihän perustuu aina johonkin seuraavista 3 asiasta, tai kaikkiin niistä, mutta johonkin ainakin. Eli ruoan määrän, syömistiheyden tai laadun rajoittamiseen. Ihan joka ikinen perustuu siis aina johonkin noista tai kaikkiin noista. Eli kuinka paljon syöt, kuinka usein syöt ja mitä syöt. No se kuulostaa tietenkin tosi helpolta. Ja tavallaan se onkin. Mulla on tosi paljon kokemusta dieeteistä, erilaisista dieeteistä ja aina ne kaikki toimii. Joka ikinen dieetti, mitä mä oon kokeillut, niin on toiminut. Ei ole siitä niin kuin kiinni. Mä oon kokeillut paastoa, pätkäpaastoa, vähän hiilihydraattista, ketodieettiä, kaalisoppakuuria, painonvartijoita, laihdutuslääkkeitä ja tietenkin kalorien laskentaa, niin että mä osaan kyllä aika monen ruoka-aineen kalorit ulkoa. Oon kokeillut syödä lautasmallin mukaan, oon harkinnut lihavuusleikkausta. Ja vähän niin kuin moni muukin, niin etsinyt vuosien ajan sitä oikeaa dieettiä. Et sitten kun se löytyy se oikea dieetti, niin sit mä pysyn ikuisesti hoikkana sillä dieetillä. Tai saan painon tippumaan ja sitten mä en ole miettinyt, että mitä sen jälkeen tapahtuu. Mä oon ajatellut, että kun se laihdutus on tapahtunut, niin totta kai sitä pysyy sitten laihana. Niin vaan itsestäänselvyys, että kun on laihtunut, niin pysyy laihana. Vaikka sehän on ihan tutkittu, että eihän se niin ole. Tosi harvalla se on pysyvää painonhallintaa. Eli mä oon etsinyt sitä niin sanottua ihmedieettiä, jonka avulla mä laihtuisin nopeasti, helposti, edullisesti ja pysyisin hoikkana. Ja dieettien kanssa se paino kyllä putoaa. Välillä niin tosi hyvin. On älyttömän hyviä dieettejä, millä se paino niin tippuu nopeasti ja muuta. Mutta koska jotakin niistä 3, mitä mä sanoin tuossa alussa, että mihin se perustuu se dieetti, niin koska jotakin niistä 3 täytyy muuttaa pysyvästi, niin se tekee sitä hommasta sitten niin hankalampaa. Eli nimenomaan täytyy pysyvästi muuttaa jotakin määrää, laatua tai sitten sitä syömistiheyttä. Ja sitten, koska mulla ainakin liittyy syömiseen niin paljon tunteita, niin sitten se dieetti kyllä yleensä vaan pahentaa sitä tilannetta. Eli säkin voit valita jonkun dieetin ja käyttää sitä dieettiä, mutta se täytyy ne tunteet kuitenkin silti käsitellä. Ei se motivaatio, tahdonvoima, mikään halu tai edes sairaudet saa sua dieettaamaan niin hyvin, että sä sitten just kiireessä väsyneenä ja tunteiden kanssa jaksaisit ylläpitää sitä dieettiä, jos et sä ole käsitellyt niitä tunteita. Ja tosiaankin on aivan mahdollista, että se jopa niin se dieetti vaan pahentaa, koska siitä tulee niitä tunteita. Tunteisiinhan monesti, tai tuohon dieettiin liitetään monesti semmoisia käsityksiä kuin repsahdus, lipsahdus, herkkupäivä, huijauspäivä. Mikä ikinä tämmöinen, niin että jos se dieetti menee pieleen tai halutaan jättää se jonakin päivänä poissa, niin sillekin on joku nimi, eli se huijauspäivä tai herkkupäivä. Ja se just lisää sitä tunteiden osuutta siinä dieettaamisessa. Mikä on sallittua, mikä ei. Mitä minäkin päivänä söisin, mitä mun pitää kaupasta ostaa, mitä mä laitan ruuaksi, mitä mä syön juhlissa, kun mä oon dietillä, mitä mä syön matkoilla, kun mä oon dietillä, mitä mä syön töissä. Pitääkö mun kirjoittaa nämä ylös, pitää ruokapäiväkirjaa tai syöttää niitä sinne kalorilaskuriin. Hirveä työ, väsyttävä ajatuskin. Mäkin olen tehnyt sitä lukemattomia kertoja. Ja joku päivä se innostus loppuu, motivaatio häviää, on vaan niin väsynyt, kiire ei enää kiinnosta ja muuta. Et kun se elämä on niin stressaavaa ja kiireistä monesti ilman sitä dieettiäkin, niin saatikka sitten, että siinä pitäisi vielä jaksaa tommosia miettiä niitä ruokavalion juttuja. Ei se toimi lopuelämää. On oikeasti tosi harvoja ihmisiä, ketkä jaksaa jotakin tietynlaista dieettiä, ainakaan liian rajoittavaa dieettiä, niin noudattaa lopun elämänsä. Dieetti on myös sillä jännä, että sehän tulee aina jostakin ulkopuolelta. Joku ulkopuolinen antaa ohjeita, miten sinun tulisi syödä. Ja kun sä taas mietit sitä, että kuinka sinä syöt tai kuinka vaikka 10 sun läheisintä ihmistä syö, niin eihän se jokainen syö niin omalla tavallaan, että siihen kun tulee joku ulkopuolinen dieetti, jonkun keksimä dieetti sanomaan, että syöpä nyt tuolla tavalla, niin se muuttuu aika haastavaksi. Me kaikki syödään niin eri tavalla. Ja se dieetti kuitenkin olettaa, että me kaikki syötäisiin just sillä samalla tavalla kaikkina hetkinä joka tilanteessa.
Toki jos sä vaan pelkästään kaloreita rajoitat, eli lasket niitä kaloreita, niin silloinhan sä saat syödä mitä vaan ja vaikka isojakin määriä kerrallaan, mutta silti sun pitää saada se taipumaan siihen sun arkeen. Ja niin kuin sanoin, lopun elämää. Eihän voi niin kuin palata koskaan siihen ikään kuin vanhaan. Paino tulee aivan varmasti takaisin. Ja sitähän me ei kukaan tietenkään haluta, jos onnistutaan laihtumaan. Minä ainakin ahdistun siihen valtavaan määrään niitä dieettiä, ruokaohjeita ja ravitsemusohjeita, mitä on tällä hetkellä netissä ja somessa ja muutenkin mediassa. Tuntuu, että kaikki perustuu semmoiseen rajoittamiseen ja kieltämiseen ja jatkuvaan syyllistämiseen, että milloin on kiellettyä kananmunaa, milloin punainen liha, milloin peruna, milloin viljat, milloin maitotuotteet, milloin jopa tietyt hedelmät. Jatkuvasti tulee uusia ravitsemussuosituksia ja niitä ruokaympyröitä viilataan joka vuosikymmen uusiksi niin kuin hartaasti ja niitä koitetaan ihmisille kouluttaa niitä ruokaympyröitä tai semmoisia ruokakolmioita, että mihin sen pitäisi perustua. Mä en tiedä ketään, kuka söisi niiden mukaan. Varmaan sinne päin, mutta kuitenkin niin kuin, en tiedä, mikä niistä se saatava hyöty on. Totta kai, jos on täysi nollatietämys ruoasta, niin niistä voi olla hyvää, mutta harvalla nykypäivää enää niin ihan niin huono tietämys on. Kyllä yleensä vähän enemmän, niin kuin tiedetään. Niin siihen sitten, kun vielä ajatellaan, että ihmisillä on erilaisia ruokarajoituksia ja allergioita ja oireita aiheuttavia niin kuin ruokia, niin se tekee sitten siitä koko hommasta vielä vaikeampaa. Ja sitten kaikista vaikeinta on se, että ihmisillä on niin paljon syömiseen liittyvää tunnetta ja tunteita, että siinä ei paljon ruokaympyrät auta heikkona hetkenä. No sitten kun joku sanoo ja moni sanoo, laihdutusgurukin, että syö mitä haluat. Niin sehän kuulostaa siltä, että eihän se voi olla totta, että voisi syödä mitä haluaa. Että jos minä syön mitä mä haluan, niin mähän lihon niin loputtomiin, aivan rajattomasti lihon. Tai jos kysytään niin sanotusti pysyvästi hoikilta ihmisiltä, että niin nekin sanoo monesti, että no mä syön ihan mitä mä haluan, että mä vaan nyt syön tällä ja tää on tämä mun tapa syödä ja ei se tuo painokaan oikein millään nouse ja mä vaan pysyn tällä lailla laihana. Niin heräähän se kysymys, että miten se voi olla niin mahdollista, miten ne jotkut siihen pystyy. Ja mun mielestä se, miten siihen kuka tahansa voi pystyä, on se, että käsittelee ne tunteet. Silloin kun se sipsipussi tai suklaalevy ei aiheuta sinussa niin minkäänlaisia tunteita, ei hyviä eikä huonoja, niin sun on tosi helppo niin valita, syötkö sitä vai et. Se on vaan sitten niin sipsipussi, se on vaan semmoinen tietynlainen koostumus ruoka-aineita ja se ei herätä minkäänlaisia tunteita. Silloin kun sä oot käsitellyt sun tunteet ja tehnyt tämän tunnetyön ja opetellut syömään sen mukaisesti, niin se on niin yllättävän helppoa. Ja sitten jos sä päätätkin sen syödä, että joo, tämä tuntuu nyt tosi hyvälle idealle, tämä on nyt tässä mulla, mä syön tämän, niin se jää myös siihen. Se ei, niin kuin, siitä ei lähde semmoinen repsahduksen kierre ja syyllisyys ja häpeä ja kaikki ne tunteet, että no nyt mä sen söin ja nyt mä oon huono ihminen ja nyt mä repsahdin ja lipsahdin ja nyt mä lihoin varmaan kiloon ja sinne meni rahatkin ja tulikin ostettua tämä, niin silloin kun sä oot käsitellyt sun tunteet, niin se oli siinä. Sä söit sen ja sä voit unohtaa sen heti saman tien. Se on muuten tosi vapauttava tunne. Se on ihanaa ja vapauttavaa, kun se ei herätä. Se oli vaan ruokaa. Siinä hetkessä maistui hyvälle ja sitten heti kun se viimeinen sipsi olisi vaikka syötynä, niin se tunne on sen ohi. Nyt on syöty, seuraava. Ihan niin kuin sä tekisit minkä tahansa muun ruoan kanssa. Sä syöt sen ruoan ja et sä mieti sitä enää 15 minuuttia myöhemmin, että voi kamala paikka, kun mä söin tämän keittolautasen. Niin sama, jos se liittyisi noihin herkkuihinkin, että ei herätä minkäänlaisia tunteita. Sä oot täysin vapaa siitä tunteesta. Sä oot käsitellyt ne tunteet, mitä siihen liittyy. Jos poistettaisiin kaikki tieto maailmasta, niin ei ihminen tietäisi, että sipsit on sulle pahasta, eikä ne sitten tavallaan kokisi niihin mitään tunteita. Kaikki muuttuisi paljon helpommaksi. Tietenkin se on hyvä tietää, että niissä on myös vähän tämmöisiä koukuttavia aineita, eli ne on monesti sitä ultraprosessoitua ruokaa, mikä tehdään sellaiseksi, että se saa sua helpommin niin syömään useammin sitä ja isompia määriä. Se on ihan sen teollisuuden tavoite. Mutta joo, mun kotisivuilla olevalla kurssilla, eli mun kotisivut menestystarinasi.fi ja siellä olevalla menestystarinasi basic-kurssilla, niin siellä on tosi hyviä vinkkejä
aivan valtavia määriä tuohon tunnesyömisen käsittelyyn. Minä uskon siihen, että jokainen voi saavuttaa normaalipainon, siis ihan jokainen ilman dieettejä, ihan positiivisen kautta, ihan vaan elämällä ja syömällä, syömällä ruokaa. Ihmiset on syöneet vuosisatoja, niin kauan kuin ihmiset on ollut olemassa, niin ihmiset on syöneet. Se kuuluu ihmisyyteen, se on meille ihan välttämätöntä. Ja kun siitä ruoasta ja syömisestä poistaa ne tunteet, niin se ruoka on vaan tosiaankin semmoista polttoainetta, yksi välttämätön osa arkea. Meillähän kaikilla on ollut lapsena se ominaisuus, että me ollaan osattu syödä just sen verran, kun me tarvitaan siihen meidän kasvuun ja kehitykseen ja siihen, että me voidaan hyvin. Mutta sitten ennemmin tai myöhemmin niin meidän ympäristö on saanut meidät unohtaa sen taidon. Osalla jo silloin lapsena, me ollaan oltu toisten armoilla, saatu sitä ruokaa, mitä meille on tarjottu, mitä ravintoa meille on ollut saatavana. Ja osalla sitten vähän myöhemmin, ehkä vaikka nuorena teini-ikäisenä ollaan katsottu vähän toisista mallia ja ruvettu syömään niin sen mukaisesti ja luettu tosiaankin aiheesta enemmän ja kuultu edes sanaa dieetti tai joku että pitäisi olla hoikka ja laiha. Ja siitäpä se sitten on lähtenyt se median vaatimukset aika kovanakin. Mulla itsellä ensimmäinen muistikuva, negatiivinen muistikuva ruokaan liittyen on 10-vuotisneuvolasta. Eli siellä on käsketty tarkkailla painoa ja syödä välipalaksi omenoita. En muista sitä sanamuotoa, mitä siinä oli, mutta täti oli kirjoittanut sinne neuvolakorttiin, että paino noussut jotenkin. Siitä ei se ollut minkään käyrän yläpuolella, vaan se oli vaan, että se nousee se painokäyrä suhteessa pituuskäyrään niin jotenkin enemmän. Olin siis täysin normaalipainoinen, mutta olin siis huomauttanut vanhemmille siitä, että tälle lapselle voisi tarjota välipalaksi omenoita. Mä oon ollut tosi liikkuva, ulkoileva. Meillä oltiin aina ulkona, leikittiin, hypittiin, pompittiin, juostiin. Oli urheilukilpailuja, oli heppaleikkiä, oli mitä vaan. Mä oon ollut tosi liikkuva, urheilullinen lapsi. Ja kun mä katson sen ajan valokuvia, niin mä oon ollut siis todella normaalipainoinen, terve lapsi. Ja silti silloin on jo huomauteltu tommosesta asiasta. Eli täysin ulkopuolelta on joku vaan päättänyt johonkin käyriin vedoten, että mä oon liian iso suhteessa mun pituuteen. Mutta siihen aikaan, kun mä ollut lapsi, niin lapsen piti olla tosi hoikka. Oltiin totuttu semmoiseen 70-luvun tosi hoikkuusihanteeseen. Silloin oli siis valtava hoikkia ihmiset. Ja sitten tuli 80-luku, milloin oli paljon erilaisia dieettejä, jumppaamista, aerobikkia ja muuta. Ja sitten 90-luvulla tuli nuo kevyt tuotteet markkinoille. Eli se oli niinku semmoista dieettiä ja dieettien perään niinku se mun lapsuus ja nuoruus ja aikuisikä siinä. Ja musta on tärkeintä, että jokainen syö niinku sillä tavalla niinku haluaa ja mikä on itselle hyvä. Että tosiaankin se ei tulisi mistään ulkopuolelta se vaatimus, se ei olisi toisten vaatimus, vaan se on se sun oma juttu, täysin oma juttu. No sitten hirveästi tarjotaan kaikkia erilaisia tekemisiä. Tästä mä oon puhunut aikaisemminkin, että pitäisi niinku juoda lasi vettä tai lähteä kävelylle. Tai sitten on niinku paljon markkinoilla erilaisia ruokavalmisteita, mitä niinku ohjataan, että ne vähentäisi syömistä. Siellä on just erilaisia laihdutusjauheita, pussijuttuja ja muuta. Tai sitten on tämmöisiä kuituvalmisteita, että ne täyttäisi vatsaa, muodostaisi jopa semmoista vaahtoa vatsaan, että ei tulisi syötyä niin paljon. Ja nyt viimeisin, minkä mä oon nähnyt joka päivä mainoksen tällä hetkellä tuolla mediassa, on tuommoinen kromisuihke, että se veisi tämmöisen sokerin tai makean nälän niin pois. Ja sitä ihmiset ostaa aivan varmasti. Aivan taatusti ne laittaa rahansa siihen kromisuihkeeseen ja uskoo, että se kromisuihke auttaa. Minäkin olen aikanaan ostanut kromitabletteja, kun mainostettiin, että ne auttaa niin makean himoon. En huomannut minkäänlaista eroa, koska ei se oikeasti välttämättä ollut se makean himo se ongelma, vaan ne tunteet, mihin söin sitä karkkia ja makeaa herkkua. Eli kannattaa niin miettiä tosi tarkkaan, laittaako rahojaan tuommoisiin asioihin. En usko, että ne poistaa niitä sun tunnesyömisen tai syömisen ongelmia joka tapauksessa, että en voi mitenkään suostella näitä erilaisia tuotteita ruokana. Käytä rahat hyvää ruokaa ennemmin. Panosta siihen, laita ne rahat siihen, niin
uskon, että se poikii paljon parempia tuloksia. Ruoka saa ja sen pitää maistua hyvältä. Ja sen pitää olla just sitä, mitä sinä haluat syödä ja mitä sinä pystyt kaupasta hankkimaan. Ei tosiaankaan mitään dieettien määrittelemää tai jonkun toisen ihmisen määrittelemää. Jos sun pitää syödä sitä tarpeeksi, vaikka kalorilaskeminen pitää paikkansa, ihminen laihtuu, kun kaloreja vähennetään tarpeeksi, niin älä vähennä niitä liikaa tai yritä niin liikaa pärjätä liian pienillä ruokamäärillä, että se sitten niin jossakin vaiheessa kostautuu. Jotkut ihmiset sanoo, että he joutuu syömään niin pikkulinnut pysyäkseen hoikkina, niin joku on vialla sen ihmisen ruokavaliossa, jos hän kokee niin, että pitää syödä niin pikkulintu. Silloin joku on niin pielessä. Ei tämmöistä pitäisi niin olla, että kokee, että pitää syödä niin pikkulintu. Silloin se pitäisi niin tarkistaa, että hei, että syöksä sä oikeasti sillä niin sulle on hyväksi ja että se on oikeaa ruokaa ja riittäviä määriä, että sun elimistö polttaa sitä koko ajan sun hyödyksiä. Sun sisällä ikään kuin palaa kirkas, mahtava, kuuma uuninliekki ja tämmöinen, niin kuin, että et saa millään kitukuurilla ja se vaan siellä kytee ja savuttaa semmoinen tuli eikä palaa kunnolla. Eli sun aineenvaihdunnan pitäisi olla kunnolla käynnissä ja silloin sille voi antaa hyvälaatuista ruokaa, isoja määriä ja tuntuu, että se vaan niin mahtavasti toimii, kun sille antaa sitä hyvälaatuista ruokaa. Vielä noista kromisuihkeista ja muista, eli kun mä oon puhunut noista ultraprosessoidusta ruoasta, että sitä kannattaa vältellä. Ei tarvitse kokonaan lakata syömästä, mutta kannattaa vältellä. Mutta sitten on myös nämä vitaminoidut ja tämmöiset niin tuotteet ja lisäravinteet, eli näähän on joka vuosi kasvavampi elintarviketeollisuuden ala, nämä erilaiset rikastetut tuotteet. Mä kauhulla odotin, kun olin nähnyt jossakin sarjoissa ja elokuvissa tämmöisiä vitamiinivesiä, että milloin ne tulee niin Suomeen, ja niinhän ne tuli sieltä sitten. Ja niiden suosio vaan kasvaa. Mä tiedän paljon ihmisiä, ketkä juo noita vitamiinivesiä. Ja nehän on ihan pelkkää markkinointia. Ne on ihan pelkkää, että sieltä halutaan ihmisten rahat pois. Suomalaisella sekasyöjällä ei ole todennäköisesti minkään ravintoaineen puutetta, pois lukien ehkä D-vitamiini, jotenkin kun rauta-asiat on erikseen. Mutta se teollinen vitamiini, mitä niihin laitetaan, ei missään tilanteessa korvaa täysin sitä oikeaa vitamiinia. Se ei ole oikeastaan se ei ole lähellekään. Se on ihan, vaikka joku C-vitamiini purkista on vain murto-osa siitä C-vitamiinivaikutuksesta, mikä sä saat vaikka appelsiinista. Siinä on niin paljon muita molekyylejä. Niitä oli kymmeniä tuhansia erilaisia molekyylejä siinä oikeassa C-vitamiinipitoisessa ruoassa versus se, mitä se saadaan siihen tablettiin laitettua. Mä en tässäkään vaiheessa suosittele syömään niitä vitamiineja ja muita tablettina, koska sekin on taas sitä rahan hukkaa. Käytä se raha mieluummin siihen hyvään ruokaan. Silloin sä saat sen kaiken muunkin vaikutuksen, mitä siitä ruoasta tulee, niitä erilaisia flavonoideja ja muita tämmöisiä sulle hyödyllisiä asioita, eikä vaan semmoista tablettia, missä on vähän niitä vitamiineja ja paljon kaikkia teollisia aineita. Monen ihmisen vatsavaivat selittyy just sillä, että on käytetty tuommoista vitamiinivalmistetta tai muuta. Ja siinähän on valtavasti kaikkia lisäaineita ja erilaisia säilöntäaineita ja muita, että se saadaan vaikka poretabletiksi tai kapseliksi tai ylipäätään puristettua tabletiksi, niin sun elimistölle ei ole hyvä välttämättä syödä niitä tablettina. Sairaudet on tietysti erikseen ja tämmöiset puutostilat on erikseen, mutta jos sä pystyt syömään normaalia ruokaa, niin silloin sä et, sekaruokaa nimenomaan, niin silloin sä et välttämättä tarvitse minkäänlaista lisää, pois lukien se D-vitamiini. Siihen mä kuitenkin uskon. Ja samoin nämä erilaiset jogurtit ja muut tuotteet, mihin on lisätty niitä maitohapobakteereita tai vastaavia, niitäkin on aivan pilvin pimein niitä tuotteita. Ja sitten kuitenkin monessa niissä tuotteissa on niitä lisäaineita, säilöntäaineita, lisättyä sokeria ja kaikkea muuta, mitkä pilaa saman tien sit sen niin sanotun hyvän vaikutuksen. Eli sä maksat siitä sokerijogurtista, luulen, että se on sun terveydelle hyväksi, kun se päinvastoin saattaa olla jopa huonoksi, eli se saattaa aiheuttaa sulle niitä vatsavaivoja. Mulle esimerkiksi ei ole koskaan selvinnyt, mikä on tämmöinen ruoansulatusjogurtti, kun mainostetaan, että on olemassa ruoansulatusjogurtti, niin mulla on ainakin mahalaukku ja sappi ja ne erittää erilaisia nesteitä molemmat. Ja ne kyllä sulattaa mun ruoan
ihan niin kuin ilman sitä jogurttiakin, aivan niin kuin pitääkin. Hyvin sulaa ruoka tuolla. Meidän kaikkien elimistössä ihan hyvin ruoka sulaa ilman ruoansulatusjogurttia. Meillä on kaikilla siellä aivan varmasti ne tarvittavat aineet. Ei tarvitse maksaa sitä erillisestä tuotteesta. Eli muista, kun menet sinne kauppaan ja mietit, että ostanko tämmöisen tuotteen, millä on joku terveysväittämä, niin mieti, että todennäköisesti sä oot vaan mainonnan uhria, sä yrität vaan niin hyvittää itsellesi jotakin puutosta sun ruokavaliossa, eli sä oot ehkä syönyt vähän epäterveellisesti ja sä ajattelet, että sä korvaat sen sillä tuotteella. Ja oikeasti se ei todellakaan korvaa mitään, se saattaa jopa huonontaa tilannetta ja sitten ennen kaikkea sä ojennat rahat suoraan teollisuuden käyttöön. Se on niin ihan rahansiirtoa vaan sinne teollisuuden käyttöön. Sä et siitä ihan hirveästi hyödy siitä ruoansulatusjogurtista tai muusta tämmöisestä ultraprosessoidusta ruoasta. Ja sitten kun sä annat heille sen rahan käyttöön, niin he tuottaa jonkun uuden tuotteen sulle ostettavaksi. Niillä on hirvittävä se koneisto, millä ne tuottaa uusia tuotteita vuodesta toiseen, uudestaan ja uudestaan, että ne sais sun rahat pois. Tätä on, niin kuin sanoinkin, mä ainakin seuraan ihan sitä, että mikä on se seuraava juttu, että nyt oli tosiaan se kromisuihke nyt uusin, ensi viikolla se on joku muu, seuraavalla viikolla se on joku muu, eli me tuotetaan tavallaan itse se tarve sieltä. Kun me mennään ostamaan niitä juttuja, niin se teollisuus kyllä keksii sitten taas uuden jutun, minkä ne saa meidät ostamaan ja meidän rahat sitten siihen kiinni. Ainoat poikkeukset näistä mun mielestä on, tietenkin jos olet jollakin lailla sairas tai muuta, että sä tarvit jonkun lisän siihen sun ruokavalioon. Ja sitten on just tämä D-vitamiini, magnesium tietyissä tilanteissa ja kreatiini, eli tämmöinen, mitä tietenkin suositellaan tai mitä kannustankin käyttämään, vaan jos treenaat todella aktiivisesti salia, minkään muun lajiin, no en tiedä noista maratonjuoksijoista käyttääkö ne kreatiinia, mutta siis näistä on kuitenkin ihan vahvaa tutkimustietoa, että ne saattaisi olla hyödyllisiä. Mutta perusihmiselle, joka ei treenaa mitenkään käsittämättömän tavoitteellisesti, niin D-vitamiini periaatteessa riittäisi. Näistä saa olla eri mieltä. Voi olla, että munkin mieli muuttuu aina mitä enemmän tulee tietoa tai muuta, mutta tämä hetkinen minun ajatus kaiken sen opiskelun ja lukemisen ja tutustumisen jälkeen on mulla tämä. Ja se on minun mielipide. Tosiaankin jokaisella saa olla se oma mielipide. Et tosiaankaan sä et tarvi niitä tuotteita, sä et tarvi, vaikka sä kuin urheilisit, niin sä et tarvi proteiinivalmisteita, et palautusjuomia, et mitään. Monesti sä vaan ojennat suoraan rahaa sille teollisuudelle ja ehkä aiheutat itsellesi jotakin vatsavaivoja käyttämällä niitä tuotteita. Syö mieluummin oikeaa ruokaa. Syö mitä haluat. Syö niin usein kuin haluat. Niin paljon kuin haluat. Mutta käsittele ne syömiseen liittyvät tunteet. Ja siitä lisää apua sä saat mun sivuilta menestystarinasi.fi ja varsinkin jos tuut mukaan mun menestystarinasi Basic-kurssille. Siitä lisää siellä kotisivuilla.